Mä tulen tekemään videota taas, kun mä lähden huomenna Rukalle. Ja on siellä 4 päivää. Tänään on torstai 25.11. Joo, marraskuuta. Ja tää on vähän niin kuin viime video, mutta ei kuitenkaan, koska tää on sama laukku, koska mä oon lähdössä. Mä näytän mitä mä niin kuin tarvin sinne. Ja tää liittyy myös kouluun. Kirjat. Tää on ihan sikapäivä. Tällainen. Tää laukku. Ja niin. Ensin täällä on mun hammasharja ja hammastähnä. Mulla on tällainen Vipsodent Fresh Menthol Jewel ja Oral-B. Tää on ihan sika hyvä, koska Oral-B on sellaiset pehmeät ja sellaiset. Mulla on tietty lukemista automatkalle, siinä on 3 kilometriä täältä meidän Oulusta. Harry Potter ja Viisasten kivi, ja tää on ihan huippu paras, koska tää on eka, ja jos mä alkaisin lukemaan jonkun toisen, niin sitten alkaisin pelästä, mulla ei tulisi sitä lukemisesta pettään, koska mä en tiedä mitään. Tässä tosi hyvin sellaista täällä kerrotaan kaiken. Ja joo, toi on tosi hyvä. Sitten täällä on Ankkalinna kuuruparta. Mä ajattelin ottaa tällaisen, koska en mä Harryä koko ajan lue. Eli tällainen joulukohta saa koita koristaa. Eli tällainen. Mulla on mun 1000 taituri 4A. Joo. 1000 taituri 4A, mä oon 4 ja näin edespäin. Siitä mulle tulee läksy. Kysyn huomenna. Enkku JP4. Tällaiset pikkukirjat. Ja Enkun vihko. Koska mulle tulee ihan sikana läksyä taas. Sitten täällä on tällainen pussukka. Ja mun puhelinpipa. Ja sitten täällä kuuluu myös puhelinmutsu tossa. Niin tällainen kiva pussukka. Ja täällä on mun 2 niin kuin parasta huulirasvaa. Tai tällaista. Eli tällainen PRL-kaupan huulirasva. Ja tässä on tosi hyvä pigmentti. Tuollainen. Hyvä. Ja mä oon nyt mun huoneessa. Ja sit toinen on Baby Lips Pink Pants. Tai Pants. Tällainen ja tästäkin nähtää ihan hyvin pigmenttiä. Sitä vielä noin paljon, että ainakaan paljon, koska mä en mitenkään ole sellainen, että mä käytän sen heti loppuun, että mä oon aika säästäviäs. Sitten täällä on 2 kirjaa, tai tällaista lehteä, mitä mä en nyt näyttää, koska ei niin oikeastaan pysty tai jaksa tai niin, mutta ne on kuitenkin sellaista, mitkä tulee mun pikkuserkulle, koska mä menen sinne mun serkun, sen miehen ja sen mun pikkuserkun kanssa, niin sitten en ala näyttelemään nyt kaikkea. Ja mä vatkaan nyt, koska muuten mä unohdan ja mä lähden huomenna heti koulun jälkeen, että pitää polkettaa sillä pyörällä tänne ja sit mut haetaan. Eli mun serkun mies hakee mut. Ja tää on oikeesti ainakin niinku 10 kiloa painava. Voitte kuvitella Harry Potter, matikan kirja, 3 enkkua, Ankkalinna, Enkun vihko ja sitten nämä 2 kirjaa, hammasharja, huulirasva, huulirasvapussi ja hammasharjapussi. Koska mä en tätä laita mun vaatteiden sekaan ja mä en todellakaan laita mun vaatteita, koska niitä on sikana. Ja sitten mä lähden laskettelee, hiihtämään sinne ja kaikkea. Kaikkea. Ja niin, mutta tää on tosi hyvä, koska tää ei mene silleen helposti rikki, koska H&M, mä en tiedä näistä H&M-laukuista niin, koska mulla on vaan oikeastaan 1 sellainen H&M-laukku, niin niin sitten en oikein tiedä, mutta tää New York
I Think I Love You on tosi hyvä laulu. Laukku. Ja niin, ja toi oli vaan helppo sanoa, että jos te olette silleen, no niin nyt olisi hyviä enkkua, niin mä en ole oikein mikään paras tuo englannissa, mutta kuitenkin silleen, että osaan ja näin edespäin. Ja sitten tässä on tää ihana kuvia, mutta mä en tiedä tän nimeä vaan. Siis muista. Tollanen pinkki kuvia. Mulla vähän nuhaa, mutta mä en halua. Ja hei, mä unohdin sanoa, että tää pussi on Liberon. Koska mä käytän tätä mun sammasharjapussina, koska mä en sitä ala mihinkään hienoihin pussiin laittamaan. Ja mulla on tää pysyy järjestyksessä, koska mulla ei ole täällä paljon tavaraa. Tarvitsen tänne enää laturin, puhelimen ja... Mikä toi ääni? Oikeesti. Joku traktori. Niin, no kuitenkin. Niin. Mä oon siellä 4 päivää. Mä oon perjantai ja maanantain pois koulusta. Eli mulla ei tuu videota. Ja sori kun nää tulee vähän silleen 2 viikon välein tai kuukausittain välein. Koska mä en oikeesti vaan keksiä silleen tänään vaan silleen. Nyt mä otan kameran, mä teen videon tästä vaikkapa. Koska... Joo. Ja niin, koska minä en ole mikään Nero. Ja laittakaa tonne alas kysymyksiä, niin mä voisin tehdä kysymyksiä videon. Mutta kun niitä on tullut, että minkä ikäinen oot ja millä luokalla oot kai. Joo, mä voin sanoa, että mä oon 10, mutta mä täytän seuraavana vuonna 11. Eli mä oon 4 ja näin edespäin. Niin, ettei muuta ihmeellisempää ja mun hiukset muuta huonomasti. Sitten tänne vielä kuuluu mun Tangle Teaser. Ja se on sellainen pinkki ja... Tarvitseekohan mä sitten muuta. Mun pitää vielä katsoa, että mitä mä otan, koska mulla sitä krääsää niin kun riittää. Ja näin edespäin. Että mulla se krääsä ei niinku lopu kesken, että sitä on niinku kaapit pullollaan ja tuollakin kaapissa on ja että mulla on aika tarpeetontakin tavaraa, mutta kuitenkin mulla on hyvässä tarpeellista. Esim. Kyniä on ihan sairaasti. Vähän kyllä tarvitsisi niitä niin paljon, mutta mä haluan, tai silleen mä tarvin niitä, koska jos on yhtä kynää vaan yhden värin, jos se menee vaikka poikki, tai jotain sinne päin, tai jos on tosi